kiva joulukalenteri. Lapsen lyöminen ja lapsen aggressiivisuus on vanhemmalle haastavaa ja siitä saattaa seurata tosi isojakin pohdintoja siitä, että mistä se on oppinut ja miksi tämä lapsi lyö. Ja jossakin perheessä on useampi lapsi ja muut lapset eivät ole koskaan ketään lyöneet ja sitten yksi onkin semmoinen, mikä lyö. No jälleen kerran me ollaan siinä tilanteessa, että täytyy muistaa, että semmoinen on lapselle ihan normaali kehitysvaihe. Ilmeisesti noin 3 vuoden iässä lapset on yleensä kaikkein aggressiivisimmillaan. Eli he lyövät, koska heillä ei ole mitään muita konsteja. Tunteita saattaa olla valtavasti, suuriakin tunteita, mutta ei ole vielä opittu kannattelemaan niitä tunteita, eikä niitä rakentavia ilmaisutapoja. Ja silloin ihan tärkein ensimmäinen tehtävä, kun lapsi lyö, niin on totta kai estää se lyöminen. Ketään ei saa lyödä, yhtäkään lyöntiä ei aikuisen pidä ottaa vastaan. Eli estää kädellä, estää kädellä se lyöminen tai ottaa kädestä kiinni, että lapsi ei pääse sitä lyöntiä tuomaan perille asti. Ja sanoo napakasti, että et voi lyödä. Ihan pienen lapsen kanssa voi kokeilla, että silitä mieluummin. Mutta sitten kun lapsi tunnetilassa on jo lyönyt tai lyömässä, niin silloin voi olla ihan turha sanoa, että silitä mieluummin, koska ei aivot, jotka ovat tunnekuohussa, eivät pysty oppimaan yhtään mitään. Sen sijaan sitten, kun lapsi on rauhoittunut, niin asia voidaan käydä läpi ja harjoitella niitä rakentavia tapoja ilmaista sitä vihaa ja aggressioa. Muistaa kuitenkin, että se on tärkeä tunne se myös se viha. Se auttaa sua puolustamaan itseäsi. Eli jos ei vielä ole sanoja, viha on hyvin kehollinen tunne, niin poljetaan jalkaa, harjoitellaan sitä. Tai miten voi hyppiä tai jännittävästi voi yrittää työntää seinää, se purkaa kehosta jännitystä. Tai mikä sille lapselle voisi olla semmoinen ominainen tapa purkaa sitä jännitystä lyömättä kuitenkaan ketään. Tai voi opetella sanomaan kovaa ääneen, että mä oon tosi vihanen esimerkiksi. Ja siinä kannattaa aikuisen myös soinnuttaa lasta, että sä oot tosi vihanen, niin että ollaan tunteiden sanotussa siinä tunteessa mukana, eikä ruveta lepertelemällä ikään kuin laannuttamaan, että sä olet vihainen, vaan siis oikeasti niin kuin pystyä ja ilmaista lapsi, että mä ymmärrän sua. Sekin jo yleensä laannuttaa lapsen sitä tunnetta. Näillä vinkeillä mukavaa joulun odotusta. Kiitos Hannes.fi.